ainakin viihdy, jos ei viihdy, niin viihdytetään. Moro, se on Aara täällä taas. Ollaan täällä Himos Winter Festeillä ja tää video on kaupallisessa yhteistyössä Celsiuksen kaa. Joten korkataan heti alkuun Celsiuksen uusi kiivi, kuova juoma, niin lähtee laskut hyvin. En oo muuten ikinä ennen maistanut tätä makua, niin katsotaan mitä tykkää. Maistuu vähän karkilta ja mähän tykkään karkista, eli oikein hyvä. Nyt lähdetään hei rinteeseen, let's go. Siitä Nelalle kaas vähän Celsiusta. Oh yeah, värit sopii. Onko hyvä? Oi, aika kirpsakka. Tykkään. Nää Himos Winterfestit on tällaiset niinku talvifestarit, Suomen ensimmäiset. Ei ikinä järjestetty tällaista, vähän tämmöstä alppihenkeä haetaan. Niin ootan kyllä innolla, jos tykkää lasketella, tykkää festareista, niin sit kun ne yhdistää tälleen, niin luultavasti aika hyvä meininki luvassa. Tilatkaa tää kanava nyt heti tähän alkuun, te tiedätte 100 000 tilaajaa tän vuoden aikana täyteen. Se on pakko tehdä, joten painikaa tilasta ja tykätkää videosta, mutta nyt lähdetään laskettelemaan. Saa nähdä mitä lähtee, mä en tiedä onko mun mitään tavoitteita. Viime videolla tuli tehty aika paljon kaikkia uusia temppuja, jos käynyt katsoa sen video, niin käykää tsekkaa tosta. Onneksi kestää 2 päivää, niin kerkee hyvin laskea ja korkki 7 olisi kiva. Kiva vetää vähän lisää, nyt kun sai sen aika hyvin viimeksi vedettyä. Mä en oo Himoksella käynytkään varmaan parin vuoteen, niin kiva katsoa, että minkälainen parkki täällä on ja tälleen. Ja tuolta näkyykin jo rinteet. Oi, oi. Vanha kunnon Himos. Hei. Oh, what's up? Mitä jäi lahdossa? Me ollaan lähes menee, me ollaan laskettu täällä jonkun aikaa, joo. Mä oon tiedä, että sä 2 vuotta venonut, että pääsen Maksinkaan rinteeseen. Tää on ihan legit oikeesti. Ja mitä tapahtuu? Mä tuun tänne, niin jäi lähtee menee. Siis me ollaan, mun pakko muuten näyttää mun hampaat. Mut joo, niin sit oot menossa nyt. Joo, todellakin. Okei, ja Ukko juo Celsius taas sanoo. Onks sä äijäs tullu broidi? Todellakin. Onks sä maistanut? Onks tosi kiivi kuva? On hei, me ollaan niinku Celsius kollega. Me ollaan todellakin. Me ollaan tässä Celsius laskutiimi. Hei. Todellakin. Mä en oo maistanut tällä ikinä. Tuoksu. Hyvä. Joo, joo. Maku. Venaa. On hyvä. On kiva. On hyvä. Joo. Aika omaperäinen maku sillä. Mä toivotan nyt Ara tervetulleeksi mun synttärin. No, no meitsi synttärit samalla. Onneksi olkoon. Pidetään yhdessä. Onne, todellakin. Jäkin voit kertoa. Ei, 26. Ei paha, ei paha. Mä annan nyt kamera Aralle takas. Me nähdään varmasti. Tää video varmaan olikin aikaa. Tästä tuli 7 minuutin klippi. Ei tarvi editoida raakana suoraan YouTubeen. No niin, päivänä lasku. Lähdetään katsomaan, miten sukset luistaa. Let's go! Luistaako? Let's go! Tää on thumbnail-kuva. Voi silmät vaan vuotaa. Onko itkettä? Tuli oli niin hieno. Meneks tos backkäri oikeesti? Kuule, mä menen. Lähdetään vetää backkäriä, kun junnut. Kauheet painet tulla, kaikki junnut. No niin, aina. Olipa helppo. Okei, backkäri vedetty, niin pitäisikö tää korkki 7 nyt? Joo. Hiljasta tuli. Hey, what happened? A few moments later. Huhhuh, ekan päivän laskut oli siinä. Pari pannua tuli jo otettua, mutta ainakin jäi huomiselle vielä vähän semmoista niinku nälkää laskemiseen. Lähdetään katsoa vähän, mikä on meininki tuo niinku festari alueella. Se on pakko tehdä! Hyvä meininki niinku näkee. Festari tunnelma alkaa olemaan kohillaan. Pimeetä tuli. Tää on oikeesti hieno, Velocrew 21. Mut huomenna mäkeeks niin? Huomenna mäkeen. Kaikki hyvin. Liiga viihdyttävi pelaaja. Pitkästä aikaa. Se äijä voisi opettaa mulle vähän kikkoa tuolla jäällä, niin tiiäksä. Ees vaan tuli se hattu teppu. Kyllä mä katoin sitä teidän peliä silloin. Katoin, oliko mä kova? 2 maalia hei. Näytti kuin ois pompi ollut heikon jäällä. Ai ai. Sitten laitetaan kamerat kiinni ja nautitpa. Come on boys. Hukannu mun kaikki kaverit. Me ollaan täällä. Ei meillä oo mitään hätää, meillä on kaikki hätää. Pidetään huolta susta. Joo, tunnustakaa väriä aina. Kato mikä paita hei päällä. Nyt pitää kysyä, kun äijä ammattilainen, niin kuka voittaa liigaa tällä kaudella? Paha kysymys. Veikkaan, että tota siis... Vaikka IFK. Vaikea alkukausi. Joo, ottanut lukkoon vasta aika hyvin. Ihan vitunti, joo. Ja kommentoikaa kaas, mitä vielä te ootte. Jos ei viihdy, niin viihdytetään.
Se olisi day 2. Päivä lähtee tottakai Celsiukselle käyntiin. Nyt lähdetään laskettelemaan vähän lisää. Vähän sataa, vettä, mut ei anneta se haitata. Korkki 7, kun kiva ländää, kun eilen otin parit pannut. Vähän tuntuu kyllä, että tuli pannutettua, mutta let's go. Fotosuut. Day 2 käynnissä. Lähdetään katsoa, luistaa kyllä paremmin kuin eilen varmaan. Nyt joo, ainakin tuntuu siltä. Ja tänään sentää taas. Oho. Eikö, mitä? Joo. Moni laskee kun laudan näistä meidän kavereista tuolla, sit näkyy. Niin vähän semmonen himo laskee kun oikeesti laudan. Aralle fiilä. Kumpi? Sukset vai niin, lauta? Joo, kommentin vaan mulle kumpi olisi parempi, sukset vai lauta. Koska mulle sopisi ehkä lautakin. Jengi varmaan kelat vaan viitalla kun ilmaspaita päällä, mutta ei se mitään. Tänään ässät Ilves. Nyt mun videot on näkään pelkkää laskettelua ja jääkiekosta puhumista, mutta mikäs siinä? Voitteko? Ei hätää, kesä tulee ja kohta se on kartsoja. Sitten tulee paljon kartsoja ja muita uimahyppyjä kaikkea, joten kannattaa tilattaa kanava nyt. Oi. Kyllä toi lauta näyttää kivalta. Se on pakko myöntää. 4 asentaa suksille. Päivän eka lasku. Antaa muiden mennä tästä ekan, mä vähän katoin. Mä näkin jälkeen. Vähän hakemista vielä. Olisiko mä... Hei! Asu! Hei! Ei lähellä. Ei me olla juotu mitään muut kuin Celsius täällä. Ei kyllä oikein. On kyllä hyvä. B-rollia. Korkki 7 taas. Eilen otettiin parit kivat pannut. Lähdetään haastaa taas, se on pakko tehdä. Muistakaa tykätä ja tilokkaa. Jännittää jotenkin. Lähdetään kokeile. Lähdetään kokeile. Eilen ei lähdennyt kyllä millään toi, mutta nyt meni aika hyvin. Paremmin jopa kuin silloin sappees, pakko myöntää. Äijällä on vaihtunut Ilveksen paita Velon paitaan, niin mutta no. Ei meikäläinen silti tunnustaa väärin. Mä hoidan homman kyllä. Siellä menee isot tekijät. Tervetuloa Vesikauhu-podcastin pariin. Tänään vieraana paljon pyydetty Iitala. Mikä meininki? Kuka on pyytänyt? Moni on pyytänyt meikään. Jäi ja saatiin vihdoin paikalle. Niin. No niin. Te järjestit eilen noin jatkot täällä, niin miten ne meni? Ihan jees. Hyvä meininki oli. Kuka on sun lempi suomalainen tällainen vaikuttaja tai sisällöntuottaja? Jos ei saa sua sanoa. Sun videoiden jälkeen mä oon kattonut eniten varmaan Niko ja Santun noita tonnihaasten videoita. Oikeesti. Shoutout sinne. Oikee kysymys. Lempi vaikuttaja Suomessa. Kerran mun tuli ehkä ekan mieleen, Niko ja Santu, koska niitä on... Oho. Laadukkaita videoita. No antaa tosi paljon myös muille, niin mä tykkään siitä. Mä sanon Max, koska no joo. Mä arvasin. Vastaus löytyy näinkin läheltä. Se on Alha. Paras editoija Suomessa. Haluaisin meidän videoita. Ei. Ihan justiin mä niitä videoita. Nyt tuli meikäläisen yksi lemppari suomalainen vaikuttaja paikalle, niin kysytään häneltäkin, että kuka on sun lempi suomalainen vaikuttaja? Pari. Onks äijälle yksi lemppari? Todellakin. Niitä on kova. Arttu on huikea. Silleen toi on vähän wacki vastaan. Niin toi on vähän. Jaakko Parkkali. On kova. Saudattiin sinne päin, mut Mika? Toi on kyllä kova. No siinä. Ei. Rehellisyys. No sit mä sanon vastapainoksen Erno Husko. Okei, aika kova. Kiitos. Sitten mennään laskemaan. Mitä sieltä tulee? Käppäys. Oi. Tätä korneri siis. Nice. Siellä meidän valtsu vetää. Nyt neloset! Kumpi voittaa tänään? Tänään ässät Ilves 4 ottelu. Kyllä ässät teille. Respektaan kyllä teitä, mutta kyllä se valitettavasti niin on, että Ilves hoitaa tämän homman. Päivän lastut oli siinä. Yhden hyvän korkkiseiskan sain, niin mä olin ihan tyytyväinen, koska mä opisin kumminkin vasta tossa. Ilves kun mä olin laskemassa. Ennen kaikkea oli sairaan hauska. Kyllä se on kiva laskea tolleen porukalle. Nyt lähdetään kattoo vielä tonne festari olueelle. Kostin keikkaa kuuntelee. Kyllä tiedätte, still tre. Let's go! Kaikki asiat ei oo, vaikka saattaa. Huligaani. Täällä jengi vaan kuvailee backkärillä. Katsotaan nykyään on aina suhelin yhdessä. Edessä ollaan itekin, ei voi mitään. Nyt ollaan matkalla kotiin Tampereelle. Oli aikamoiset festivaalit, kyllä pakko myöntää. Oli kyllä hauskaa, mutta ja se on kuitenkin ihan kiva palata. Ja kiitos kaikista video, tykkää videosta ja tilaa tää kanava, of course. 100 000 vuoden loppuun mennessä täyteen, tiedätte. Much love. Ottakaa Nellaan kaikki somet kans haltu. Nähdään ihmiset ensi videon parissa. Se on moro. Täällä.